Me ollaan tultu tänään JDM Outletille tekemään mainosvideotuotantoja ja mä ajattelin käyttää tilaisuuden hyödyksi ja koeajaa vähän japsiautoja itsekin. Täällä on meidän kamerarigiautona STI Impreza tänään. Tuottaja Matias on täydessä toimintavalmiudessa. Kerros nyt, minkälaisten härveleitten kanssa tänään kuvataan? No, siellä on tommonen tilttahydrailien imukuppijärjestelmä ja se roikkuu tuolla takana. Ja sit siellä on DJI gimbali kiinni ja tällä mä sit ohjaan. Ohjaalle sit näytön kautta. Aika moista. Tämmöstä tänään. Ja Jutta, toka päivä automyyjänä pääsit heti tuotantoihin. Joo, kyllä. Tsemppiä. Tää on aikamoinen härveli. Ja totta kai kamera-autona on äänekkäin auto, mitä tästä talosta löytyy. Täältä löytyy meidän ensimmäinen uhriauto tuotantoja varten. Päivää. Päivää. Tässä oli turbo. Tässä on turbo. Aika kiva. Blitzin turbokitti. Mä luulen, että mä ajan tätä tänään vielä jossain kohtaa. Ei kun vaan. Ja kauppa käy. Mä oon ajanut GT86 remmiahdettuna, mutta en koskaan pakokaasuahtimen kanssa. Mielenkiintoinen juttu. Mark X on aina kiinnostava vehje. Sitten on tämmönen farkku Subaru. Näistä mä en oikeastaan tiedä mitään. Sitten täällä on vissiin Crowni. Suzuki Swift Sportti. Vähän Nissani. Zeta-Nissani. Lisää Subaru, hybridiakkordi ja Nismo Micra. Täällä on JDM Outletin Turun pisteen vastaava operaattori. Kallis Jesse, morjesta. No morjesta. Mitäs autoja sä haluat, että mä ajan tänään? Niin. Hyvä. JDM Outletin. Kunhan ajetaan oikealta, niin... Niin, just näin. Kaikki kunhan käy. Ajetaan oikealta, niin joo. On hyvä. Toi musta Mark X oli aika kivan näköinen. Joo. Käytäisikö me kurkkaa sitä? Käydään kurkkaa. Tämä on direktööri itse Jalle kanssa, mutta ei me häiritä, se tekee töitä. Kyllä. Täällä lähdetään vetämään rollereita. Turbo 86 ja kurkataan me Markin pellinal, mitä täältä löytyy. Yksi kappale V6. Kyllä. 2AR, 3AR, mitä näitä nyt oli? Täytyy katsoa papereista. Niin, täytyy melkein katsoa. Jaha, mä en tämän ikäkauden Toyotoista tiedä oikeastaan niin kuin rehellisesti sanottuna yhtään mitään muuta kuin, että siellä on se AR-moottori. Mm-hmm. Tää oli nyt se 2,5 Joo. Perusmalli. Sisältähän tää on hyvännäköinen vehje ja ulkoopäin hyvännäköinen vehje, mutta eikä siinä auta kuin käydä pyräyttämässä. Kyllä. Kokeillaan miltä se tuntuu. Täällä on starttinappi, niin siitä varmaan kun huitaisee, niin tapahtuu jotakin. Kyllä, siitä se lähtee. Nyt sit pistetään tuohon alanurkkaan sellainen laskuri, että montaks kertaa mut menee pyyhkiät ja vilkut sekaisin tänään. Se on hyvin klassinen. Varsinkin kun ajaa hetken euroautolla ja sit kun mulla on ollut japsia toista päin. Niin... Joo, mulla on ollut 4 JDM-autoa itsellä vuosien saatossa. Mut... Ja, nyt tää puhuu japaniin mulle. Niistä on sen verran aikaa, että praktiikka voi olla. Niin, kyllä. Hiukan. Se on hyvä muistisääntö, että aina niinku vilkku on siellä kuskin oven tai kuljettajan oven puolella. Joo. Mikäs hyvä lenkki me keksitään tästä? Tuosta voi periaatteessa lähteä heti sen oikealle. No, heti meinasin ottaa pyyhkiät päälle. Kyllä. Laskuri on edelleen nolla. Kyllä. Ihan jalkoihin jättän 2,5 kanssa. Noin. Normaali peruskruisailu niin menee ihan mukavasti. Onko tässä vakioalusta? Tää näytti vähän matalammalta. Tässä on joku varmaan säädettävä alusta. Joo. Eli tuntuu jämäkämmältä. Juu. Nää japanissa näihin laitetaan aika paljon. Tää sanoo, että Eco Mode. Läppä auki. Kyllä.
jopa 120 rajoitusmerkki. Kyllä. 6,5 tonnia laulaa ja aika raikkaasti tää liikkuu. Käyttöautoksi. Tää on kuitenkin aika iso vehje. 138 000 mittarissa. Tällä ajaa maapallon ympäri vielä muutaman kerran. Kyllä. Toyota valmistaa kestäviä moottoreita kyllä. Japanin tuonnit aika usein niin kuin merkittävästi vähemmän ajettuja, mitä niin kuin täällä ei ole. Edelleen vieläkin sama totuus pätee. Japanilainen ilmeisesti ei tykkää niistä isoista kilometreistä hirveästi. Niin, kyllä. Menee sitten kiertoon jo 100 tonnin jälkeen. Siellä on vähän erityyppinen autokulttuuri kuin täällä. Siellä ei varmaan ole sellaisia paparvanhoja koronoja missään lados, piilos. Ei ole latoja. Joo. Raikkaasti ottaa vauhtia. Perinteinen turbiiniautomaatti tietysti hetken kestää vaihdella. Ainakin tämmöiseen kruisailuajoon. Niin kyllä. Aika mukava. Strapista ottaa yleensä. Joo, tehdään ukkari. No, tämmöiset tosiaan vielä siihen hauskoja autoja. Hyväksi ostaisi niinku dailiksi. Sit voi niinku harrastaa käyttöksenä. Mm. Pitää. Mut on vähän spesiaalia. Joo. Markit ja Crownit taitaa olla nyt niitä, mitä eniten kysytään. Se on kyllä huumit hottia, varsinkin niin kuin Crownit on semmosia, että ne repitää käsistä. Se on ihan ehdottomasti niin kuin ykköstuote. Sinänsä on hauskaa esimerkiksi miettiä hintapolitiikkaa, että mihin hintaa saa näin paljon varusteja ja tämmöistä niin sanottua luksusta. Tämä oli nyt se 130 mallisarjalainen, niin oliko tästä vielä uudempi sitten olemassa? Oh. Mitä joo. Tuodaan myöskin Suomeen? Kyllä. Mä en itse asiassa ole nyt ihan varma, että onko siellä tällä hetkellä niin sanotusti tilausputkessa. Joo. Mun mielestä siellä on niinku neljä, tällä hetkellä on niinku 4 eri X:ää. Jos tulee 2 tohon piikkiä. Joo. Kerros vähän sun omasta autotaustasta. No. Samalla kun me väistellään noita mitä liian lehviä, kun tuolta työmaakopin katolta lentää, kun meidän edellä ajaa sinne kuitataan tosta ohi. Kyllä mullakin nyt siis autoharrastustaustaa löytyy. Otat perus 18 V, niin 14 koppainen Sunny GTI, mitä tuli sitten vähän tunnettua. Ja. Enemmän ja vähemmän niin taas matkan varrella sit niin autoharrastuksen ympärillä menty. Muun muassa paljon näitä CDLC, niin joka ja Altin kanssa tulee touhuttuviin tapahtumiin. Joo. Ja sitten valokuvaushommiin tehty kuvannut autoja paljon. Ja nyt mulla on valitettavasti saksalainen perhe käytti sen bussin. Ai se oli sun siipi. Joo. Joo. No niin. Sekin mysteeri selvisi. Joo. Ehkä tota siihen saadaan parannus jossain kohtaa tässä taajentaa. Siis se on semmonen läppäni.
koska hän valmistuu, ei ole siinä moottorin edestä. Tuleeko se ratakäyttöön vai kadulle vai? Mä oon vähän vaiheillut sitä, että siis mä haluaisin pitää sen niin katulaillisena. Joo. Mutta kiinnostaisi ihan hirveästi se K24 alakerta ja K24 yläkerta. Joo. Ja vaan pari. Mutta se vähän mitä sen kanssa kerkesi ajamaan, niin kiinnostaisi hirveästi käydä joskus jossain radalla vähän sen kanssa ajelemaan. EP3 on radalla vielä hyvä, kun siinä on päällekkäiset tukivarret edessä. Se FN2, niin se on jo huomattavasti kömpelömpi. Niin, kyllä. Se on yllättävän ketterä, mitä sitä auto saa ihan pikkasen jossain kokeilla. Nopeusrajoitusta puitteissa. Kyllä. Täällä on ensimmäinen mainosvideokuvaus on onnellisesti ohi. Ja mä käyn kertaakaan pistänyt vielä pyyhkiöitä päällä. Sä selvisit hyvin. Katsotaan miten käy seuraavan kanssa. Niin, kyllä. No mitä? Onnistuuko? Kyllä, puolet autoista on kuvattu jo. Puolet autoista kuvattu? Kyllä. Sillä aikaa kun mä kuvasin yhden. Joo. Onks mä se tehoton? Ei, me vedetään aika lyhkäisiä pätkiä nyt kun nää menee vaan mainoksiin. Joo. Ihan muutama sekunnin verran tarvitaan. Mutta hienosti systeemi pyörii. Tää on kyllä niin hurjan näköinen setup joka kerta. Mutta ei se ikinä ole tiellä pudonnut vielä. Ei vielä, mutta nyt sä dinksasit sitten homman. Täällä on kyllä niin monta pistettä sitten. Tää on niinku neljästä paikasta kiinni vielä tämmösen liinan kanssa. Et sen pitäisi käytännössä pysyä siinä, vaikka toi imukuppi pettäisi. Joo. No, te lähette seuraavaa kuvaamaan, niin mä katon kans seuraavan uhri. Sitten olisi Crowni. Vielä vähän isompaa Toyotaa. Mitäs Lexusta tää vastaa? Tää on niinku GS:n kokoinen. Se on niinku, jos miettii eurovehkeistä, niin 700 Vemaria vastaava. Kyllä. On julman kokoinen vehje livenä. Oh. Mut tässä on nyt saman tai generaation V6-moottori, mutta litra enemmän iskutilavuutta. Joo, tässä on 3,5 V6. Jes. Kurkataan sisällä. Jes. Täällä on nyt ensinnäkin takapenkki, on ihan kunnon ministeritilat jo. Täällä on muuten ollut letkeä ajoasento edellisellä kuljettajalla, sitä täytyy vähän korottaa. Toyotaltahan se näyttää. Kyllä. Mutta kaikki on ehjää ja siistiä. Ei kai siinä. Kokeillaan miltä se tuntuu. Täällä on sähkösäätöinen penkki. Olisi kai tossa edellisessäkin ollut, mutta siihen ei tarvinnut kajota. Samannäköinen starttinappi. Jaha, täällä on muistiasetukset näköjään. Ja majesteettinen musiikki. Kyllä. Kruunuinen, päivinen ja kaikki. Ja tässä on navigaattori. Kertoo, että me ollaan jossakin. Jossain päin Japaniin. ETC kaarto ga zounyu sarete imasen. Selvä homma. Jep. Peruutustutkaa ja parkkiavustajia. Kaikki herkut. Kyllä. Ja sitten tää ikihana peruutusääni, mikä kuuluu vaan kuskille. Ai se kuuluu vaan kuskille. Joo, ei se. Ei ole mikään raskaan kalustoa. Jaksun se olisportti on päällä. Joo. On heti isomman auton tuntu. Vaikka toi markkikin on niinku hyvän kokoinen auto, mutta tää on kyllä oikeesti iso auto. On ja tää on todella mukava ajaa tämmönen. Siis mitä mä ekana huomaan, niin tosi hyvä penkki. Jep. Mikä ei ole japanilaisissa mitenkään tyypillinen asia. Ja kangasverhoilu. Mä tykkään kangasverhoilusta. Niin omituiselta kun se kuulostaa, niin mun mielestä tää ei tarvi liukkaita nahkapenkkejä tää vehje. Ei, ja se ehkä niinku kesäkuumalla jopa voi olla hivenen mukavampi, ei ole ehkä niin hiostava. Meillä on toki
rivis yks musta crowni, missä on sit niinku nahkapenki. Joo. Mut siinä on ilmastoinut. Joo. Sit vielä lisäksi. Se on mukava. Se on sit vähän enemmän varusteisiin kuin tässä yksilössä. Äänieristys on erinomaisen hyvä, aika vähän kuuluu ajoääntä sisällä. Mm. Alan kuulostaa joltain tekniikan maailman toimittajalta yhtäkkiä. Kyllä, kyllä. Tulee analysoitua tämmöisiä asioita, mitkä normaalisti motorsportti-autovideon tekijällä on täysin epäolennaisia. Mutta mä oon vanha äijä. Niin. Mä osaan arvostaa mukavuutta silloin, kun ollaan siviililiikenteessä. Niin, ja sit kun sä pääsit katon kruunun puikkoihin, niin... Ja loikkaa. Kyllä. Tässä alkaa olla sitten jo hyvä tie ihan eri tavalla. Suhtaisiko miettiä, että minkä kokoinen auto ja näin. Kyllä. Kyse. Joo, ei ole kevyt sarjalainen vehje ja loikkaa siitä huolimatta aika hyvin. Joo. Se on tietyllä tavalla ollut niin kuin monilla ihmisillä harmituksen aihe, että JDM-autoista on turbomoottorit vähän niin kuin poistunut. Näitten uudempien mallien myötä, mutta tämä on erilainen sielu, mutta kyllä tässä jonkunnäköinen sielu asuu tässä ehkä. Ja semmoisen niin kuin vaparimoottorin, missä on vähän potentiaalia, niin kyllä se äänimaailma on sitten kuitenkin niin jotenkin, mä en tiedä itse ainakin, itse arvostaa. Täällä on nyt sitten ekomoodi, sporttimoodi. Ja talvi. Luistoneistonkin saa pois. Ja lumimoodi. Lumimoodi. Tää ajoasento tuli vahingossa niin hyväksi, että täällä voisi ajaa saman tien Helsinkiin saakka. No niin. Nyt mennään. Mä luulen, että meidän molempien täytyy tehdä tänään töitä vielä. Tää on kyllä tämmösen melkein 40 äijän niin kuin ihan passeli käyttöauto olisi tämmönen. Joo, niin ja sitten tää Atlete ei ole semmonen perusmukki versio just, että tää on vähän sporttisempi, niin... estetiikka ja kaikki, ettei se ole tosi hieno. Joo. Täällä on 9,9 litraa on keskikulutus ollut. Joo, tai se on Japani, eli 9,9 kilometriä litralla. Joo. Joo. Mut 103 000 on mittarissa. Tämäkin on nippanappa sisään ajettu vehje. Jep. Näillä pääsee johonkin. Tämä sanoisin, motori ajaa varmaan 8,9. Joo. 7 ajaa rauhallisesti. Niin, nopeudestahan se kiinni on. Joo. Jos motori ajoo 140 mittarinopeutta, niin se vie vähän enemmän kuin 100. Kyllä. Mutta ei tässä niinku mun mielestä sekaan jo, niin ei näissä ole jossain 10. Joo. Näistä löytyy hybridiversiot, niin ne menee sitten jo tosi pienelle. Onko tästä sukupolvesta olemassa hybridi kanssa? Vai onko se sen uudempi? Mun mielestä kyllä. Joo. Joo. Kiinnostavaa. Joo. Onko siinä hybridissä perusmoottori se sama 3,5-litrinen? Vai onko siinä pienempi? Siitä löytyy, mutta siitäkin on se 3,5-likas. Joo. Hybridi. Sehän rupeaa olemaan sitten jo hurja peli loikkaamaan, jos siihen pistetään vähän sähkökilowatteja siihen 3,5-litrisen päälle. Kyllä. Mä en muista mitä lukemia se yhdistetty teho oli, mutta tässä nyt on niin kuin se 320-ish. Joo. 315. Tämä on ihan eri asia, kun fiilistelee nettikuvien perusteella, että mikä auto olisi siisti. Sitten kun pääsee ajamaan itse, ja se tulee niin kuin ihan eri tavalla se ymmärrys siitä, että mistä se autossa oikein on kyse. Joo, nimenomaan. Ja sitten se, että toki niin kuin, tämä on no, varsin nopea. Kojari niin sanotusti, mutta niin se, että kun ajelee niin kuin sit vähän pidempään ja eri tilanteen, niin kyllä se niin kuin totuus sieltä tulee. Joo. Ihmiset usein vähän jännittää sitä, että ajetaan väärältä puolelta. Meillä se on oikeat puolelta. Joo. Niin ei siihen tottu ihan minuuteissa oikeasti. Niin tottuu jo, se ei oikeasti ole minkään näköinen kynnyskysymys. Mun ensimmäinen JDM-tuontiauto oli Evo 3 Mitsu vuonna 2006. No niin. Ja kun mä ajoin sen Hangon satamasta
ulos, niin todella nopeasti oli niinku sisäistänyt sen. Vaikka se mulla on niinku ehkä 5 kilometriä JDM-autolla ajamista, oikealta ajamista sitä ennen. Mutta ei se oikeasti ota ei, aikaa. Ei, ja sitten kaikki niinku parkkihallihommat, niin aika usein ne luetaan ne rekisterikilpästi. Nykyään on kaikki niin, automaattista, joo. Mäkkäri drivinilla niin tulee korkeintaan vaan hauskoja tilanteita. Teipä se, sekin on vähän jo laatunut. Kyllä on niin tottunut joka paikassa näihin. Että... Niin ja miten usein siellä Mäkkärissä oikein pitää käydä? Niin. Tämä Mäkkäri-asia on ollut 20 vuotta keskusteluaiheena, kun on puhuttu oikealta ohjattavista autoista, mutta kuinka paljon ihmiset oikeasti syö sitä roskaruokaa? Niin, niinpä. Tavallaan hyvä juttu, että se on tehty hiukan haastavampaa. Sitten se on tietty, kun ajelee sekaisin euroja ja idean vehkeiden kanssa, sitten tulee aina niitä kiusallisia, että istuu tähän hattarin penkille ja toteaa, että sitä on vähän vaikea ajaa. No, siinä voi hetken aikaa levätä ja sitten siirtyy tähän kuljettajan puolelle. Kyllä. Hyvä kikka kolmonen on se, että mukavassa hansikas lokerosta katsoo jotain, joo, kun se on vähän nololosissa sittarin parkkiksella, kun auto on tyhjä ja hyppäät itse sinne hattarin penkille. Mutta on tämä aika erilaista tämä JDM-autoilu nyt näiden kahden vehkeen perusteella kuin mitä se oli silloin, kun mä oon harrastuksen aloittanut 2000-luvun alkuvuosina ja puolen välin paikkeilla. Se ensimmäinen aalto japsiautoja kun tuli, niin nehän oli niin käytännössä katukilpureita kaikki, niin turbovehkeitä ja joo, kolisevat koiloverit ja kyllä, pärisevät kojelaudat ja muuta. Se oli kyllä hienoa aikaa. Oli se hienoa aikaa, mutta se aikakausi soveltui silloin meille nuorille, jotka oltiin silloin nuoria. Mutta se mun Evo 3 Mitsu, niin siinä oli turbotimeri oli tossa kojelaudan päällä tai tossa mittariston edessä. Se tietyissä moottoritien nopeuksissa pärisi niin kovaa, että mulla oli kesät ja talvet nahkahanska siitä turbotimerin päällä paimentamassa sitä pärinää. Mä pikkusen vähän niinku tykästyin tähän vehkeeseen. Ruvetaanko me hieroa kauppoja tästä? Ajetaan nyt muutama vuoki tehdä. Mä voisin huolia tommosen Crownin. Ei ollut ollenkaan paha. Täytyy vähän yrittää jo hillitä omaa innostustakin tässä, mutta oli siisti kokemus. Täällä on metallihohto, 350 Z-lähdös, vielä rollereitten kuvaukseen ja mä haluan kokeilla tätä Turbo 86. Nyt täytyy sanoa, että pop the hood, kiinnostaa nähdä minkä näköistä tekniikkaa täältä löytyy. Siinähän se on pääsyyllinen heti. Pienen pieni turboahdin, katukäyttöön sopiva. Tää sanoo B06-380R. Haluaisiko se sanoa, että siitä tulee 380 heppaa ton turpon kanssa? Kukaan ei tiedä. Toyota Subaru Boxeri. Kauheen OEM-näköinen konehuone, jos unohtaa tämän lämpörätityksen täältä downpipein puolelta ja pakosarjan puolelta. Mutta siellä on katalysaattorilaitteistoa ja etulamdaa. Ja kai tämä on vähän niin kuin tehty, että tämän voisi lailliseksikin pistää. Kiinnostava juttu. Nyt lähdetään kokeilemaan, miltä tämmöinen tuntuu. Tämä on jotain ihan muuta kuin nuo isot Toyotat. Täällä on Blitzillä on tämmönen tietokone, minkä kanssa menee ekuun sitten softa tosta turpohommasta. Katsotaan mitä tapahtuu, kun mä painan tosta. Vehkeet käynnistyy. Japaninkielistä propagandaa tulee joka tuuttiin. Pimpeli pom. Tää on nyt ehkä niinku ideologialtaan lähinnä niitä autoja, mitä silloin mun JDM-aikakauden alussa harrasteltiin. Että on turbo, on takaveto,
Aivan. Ilmeisesti nämä hommat on saatu tehtyä ja seuraavaksi alkaa nämä hommat. No. Sateenvarjon hommat. Upea pätkä. Tämä näyttää ihan siltä, niin kuin sä olisit tullut töihin ja mä olisin tullut vapaapäivää pitämään. No. On se hyvä, että joku testaa niitä autoja kanssa. No nyt säkin oot ajanut Crownin ja Markin. No. Kumman sä otat? Tämän. Tämä? Ilman muuta. Sitten meillä tulee tappelu. Kyllä, tapellaan. Siinä oli pikkasen behind the scenesia tuotantopäivästä ja muutama JDM-auton koeajo. Kommentoikaa alle, pitäisikö tämmöstä siviiliautojen, harrasteautojen koeajo-hommaa tehdä enemmänkin vai pysytäänkö motorsportin parissa? Nähdään ensi videolla.